Morjesta, hyvää elokuviltaa kaikille. Hei oikeesti, tilatkaa Kari Luukkasen kanava, se on ihan helvetin hyvä läppä. Jos teitä kiinnostaa tommonen ihan terveellinen, hienon isän ja hänen yhteydet lapsinsa, todella hienoa kontenttia. Isä, joka välittää lapsista ihan 5x5. Tilatkaa Kari Luukkasen kanava, saadaan sille 1000 täyteen, hei, se olisi hienoa. Tsempataan, eikä me yhteisvoimin tehdä se. Pum, näytetään, että meissä on voima.